Arvaa tonni kala. Taas se teki mun puhelin. Ai se on valmiiksi auki tuolta. Fly back! Tää on iso petsi. Saukko! Mä sain tällasen hieno. Sillä on katkarapu. Irti saku, irti sain. Tällainen. Lapsille tuli äiti. Sitten tuli tällainen joku omituinen. Sitten seuraava blind black. Pieni. Se on jotain pientä roskaa. Siellä on varmaan se kamaa. Pieni sempukka, ihana. Se olisi olla ihana puhelin. What? Onko tällaisen saukon korvakoru on? Kiva hattu saukko. Saku saukko. En ole ihan varma, mutta se kuuluu korvaan. Tällaiset sain. Hei, sinä viet tilan. Siis sain lapsia. Ja se oli siinä. Hei.